Morjesta rakkaat YouTube-katselijat. Tänään tehdään pientä päivitystä siitä autotallista, man caveista tai kotikonttorista, mikä tää nyt sitten on. Niin on tää niinku kyllä enemmän ehkä kotikonttori jo, man cave. Joskus oli autotalli. Tää ruppaa olemaan nyt melkein valmis. Mitä mieltä oot? Onko valmis? No en mä semmoisesta pikku yksityiskohdista tiedä, mutta silleen niinku päällisin puolin näyttää kyllä valmiilta. Joo, itse asiassa tässä on niinku semmoset muutama lista ja mitä? Ei mitään. Mä arvasin arvata se, että täällä just on ne listat, mutta joo, jatkaa. No tässä on niinku muutama lista vielä ja mikä täällä on sit. Jotain ehkä, ai niin joo toi, mitä mä näytän nyt. Toi pitää vaan maalata vielä ja jotain semmoista pientä vielä. Niin katsotaan täällä, mikä täällä on sitten. Niin tästä mennään ovesta sisälle. Sehän näkyy heti roska. Se kyllä vietän jossain vaiheessa pois. Tässä on semmonen, no keittiönurkka, ei tämä nyt keittiönurkka, mutta tässä on joku semmonen lavuaari. Joku vanha mikro, niin tää sopisi ihan hyvin tänne. Ja sitten semmonen pieni jääkaappikin. Sinne saa laittaa jotain mehu. Siellä on miksu, istu sohvan päällä. Tää sohva on tosi vanha. Meinasin vaihtaa, ostaa uusi tänne, mutta kun nyt ei ole varaa ostaa, niin sitten pakko tyytyy vanha. Siellä on semmonen hylly. Siellä on kans semmonen mehuhylly. Joskus voisi olla siellä yksi rivi. Siellä. Ja ehkä siellä. Sit se olisi hyvä. Ja hylly täynnä mehu. Täällä on semmonen tietokonenurkka. Tää on semmonen vanha tietokone, joku 4 vuotta sitten ostettu. Pistin se taas käynti. Niin itse asiassa se on tosi hitaas tietokone. Lataa täällä päivityksiä. Toivottavasti saadaan se toimimaan paremmin. Jos ei, niin sit otetaan vanha toi, mikä tää on, laptopi, kannettava tietokone tuolta tänne, tai joo. Sitten on kaiuttimia, siellä ja siellä kulmassa, siellä, tässä ylhäällä, on sielläkin, mutta ne on, jos joku tietää, radiotekniikka S90. Niitä on 2 kappaletta. Sitten radiotekniikka S50. Niitäkin 2 kappaletta. Tietää, radiotekniikka. Se on laatu. Se on oikeasti hyvä. Niin, jos mä sanon nyt, tässä on semmoset jamot. Ja sitten vahvistin. Tää maksoi yhteensä mun mielestä. Tätä oli uutena joskus 1400 euroa tai enemmän, en muista enää. No siitä on kyllä aika jo, mutta ne radiotekniikat kirpputorilta, joskus kaveri kävi kirpputorilla ja soitti mulle, että joo, tässä on semmoiset radiotekniikka S90 myynnissä, hän otti itselle 2, niin sanoisin, että joo, että ottako hän mulle toiset 2, että ne on hyviä, niin kyllä mä tiesin, että ne on hyviä, niin ja totta kai mä otin, maksoit mun mielestä yhteensä 100 euroa. Että ne on hyviä. Ne on paljon paremmat itse asiassa kuin ne jamot. Mutta joo, siitä se. Mitä täällä vielä, niin patteri maalasin. Ja jos joku ajattelee, että sulla on sieltä jäänyt maalamatta, niin itse asiassa onkin, mutta se on tahalla. Itse asiassa mä maalasin sitä vähän liikaa. Oli tarkoitus, että se jäisikin vähän semmoinen. Että vähän niin kuin näkyy valkoista läpi, niin myös kattokin on samanlainen. Ja se on tarkoituksella. Ei ollut siitä kiinni, että jäisi maali puuttuma tai mitä semmoista. Se on kätämääntöpöytä. Sieltä päältä tulen tekemään joskus ruokavideoita varmasti. Tää on ihan sopiva korkeus semmonen, että sieltä päältä on tosi hyvä syötä muuten. Lattia. Viimeksi meinasin, että mitä mä teen sille lattialle, ajattelin, että jos mä maalan se, että ei mulla ollut varaa tähän laittaa mitään puulattia ja ajattelin, kaikenlaista mä ajattelin, että maalaminen olisi ollut kaikesta halvin, mutta
sitten päätyisin, katsoisin, että mulla on niitä ylimääräisiä mattoja. Niin, ja itse asiassa matto on kaikesta paras. Tässä voi olla ihan niinku varpaisilla vaan. Jos mä olisin maalannut se, niin se olisi ollut silti tosi kylmä. Mitä mieltä Miksu on tästä autotallista? Onko niinku hyvää tai? On. Onko? On. No, Miksu kyllä omalla kanavalla pisti kans vähän mielipiteitä tästä autotallista. Niin, käy senkin katsomassa. Niin, niin mä siis sanoin, että tää on tosi hieno, eikä mulla ole sitä vastaan. Joo, joo, mutta no, joo. Niin. No, sieltä voi katsoa. Siellä on hauska. Mieli juosta jo yläkertaan hakea puhelin ja tehdä uusi video. Ja niin mä sanoisin, että nyt täällä on jo lattialistat, kuulkaa, pistetty paikalle. No, tää oli jo ennen jo. Tää oli eilen jo. Oli mä en, jo, joo. Mä en oo mitään rakennusmies. Mä en oo koskaan mitään rakentanut kauheasti. Mä en osaa rakentaa, mutta täytyy sanoa, että sillä taitolla, eli olemattolla taitolla, ihan ok mun mielestä siitä tuli. Miksi onkin tyytyväinen? Tai oikeasti ei vissi kauheasti ollut, koska aika usein mä olen täällä autotallissa ollut. Töitä jälkeen salilla, salilta, kotti, autotalli, autotallista ylös nukkumaan. En mä oo mitään sanonut. Sä välillä sanoisit, että silloin kun mä sanoisin, että joo, mä menen nyt autotalliin. Ai jaa, mä oon taas se leski. Niin mä sanoin, että kun toi intti leski, niin mä oon sit niinku autotalli leski. Niin. Mutta se oli vähän niinku vitsi. Joo. Ei mun tässä paljon mitään enemmän muuta, niin jos tykkäsit kanavasta, tietenkin pistä kanava tilaukseen. Lauantaina olen Huittisissa komentaattoriroolissa, siellä on voimamieskisat. Ja tää on mun ensimmäistä kertaa elämässä semmonen livenä kommentaattori roolissa. Jos et pääse paikan päälle, niin pistän tähän sinne description osuuteen linkki vielä Twitchistä. Sieltä näkyy sitä suora livenä. Niin vähän jännittää ensimmäistä kertaa elämässä, mutta kuitenkin mä tykkään siitä. Semmonen, mä tykkään, jos on pieni jännitys. Joo. En mä olisi muuten suostunut siihen. Totta kai mä tykkään siitä. Ei tässä paljon mitään muuta. Miten Miksi sul menee? No, ihan hyvin menee. Sul menee kanavalla kanssa aika hyvin. Yli 200 tilaajaa jo. Hänellä tulee kans matskuja melkein joka päivä siitä. No, on se joka päivä nyt ollut. No, vähän riippuu. Joskus on, joskus ei. Joo. Meinasin siitä ehkä lähiaikona ruvetaan tekemään niitä autotestausvideoita. Tämä viikon loppu nyt ollaan, tai meillä on molemmilla tekemisiä, niin katsotaan ehkä ensi viikon loppu lauantaina. Käytän testaamassa joku auto, niin töiden jälkeen en jaksa mennä, niin kun tiiäks, töiden jälkeen pitää muuten mennä salille, ja sitten päivä on vaan loppu kesken. Katsotaan ehkä ensi lauantai, tai ei nyt ensi lauantai, mutta sen jälkeen lauantai. Käytän testaamassa Miksun kanssa joku auto. Joo, ei mitään muuta. Pistäkää Miksu kanavatilaukseen, mun kanavatilaukseen, mulla on myös syömiskanava, sinne meinaan ehkä sunnuntai tehdä joku video, yritetään syödä ehkä kananmunia. Katsotaan, 30 kananmuna raakana, miltä kuulostaa. No, sit syötän. Ei mitään, me nähdään taas seuraava video parissa. Se on moi.